Ylläinen Viitasaarelta sahas itselleen tynnyrin petäjästä. Siellä on hauska asustaa ja tarkkailla maailmaa. Ei kuuntele radiosta uutisia, ei seuraa lehtiä telkkaria. Sillä onneksi tutun poika rajalta se kertoo maahanmuuton uudistaa. Ukka huutaa tolpassa, aamusella 5 aikaa. Sitä on mukava kuunnella. Pyytää anteeksi perparin hetemailta. Ei halunnutkaan kaikkia muslimeita loukata. Kyllä Suomesta saa hillua, jos pelaa yli potkupalloa. Tai antaa hakkaraiselle pillua. Ukka huutaa tolpassa. Aamusella 6 aikaa. Sitä on mukava kuunnella. No niin, nyt se on Straight to YouTube. Se